Yksi, kaksi. Is it on? No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Täällä on Tea Koskimies ja sitten pelaajista Manny Patterson. So, Manny Patterson, what's your first comments of this game today? It was a big win for us today. Game two, you know, it's going to be tough on the road. The team is going to come with everything they had. They had nothing to lose, but we came with it. Bouncing back from the last game, FIBA Euro Cup, but now it's time to prepare for the next home game against Allen Williams. So it was a tough battle today, but we fought through and we finished. So lots of speed and lots of scoring today. How it felt to you and you dominate under the basket. So how it felt especially for you this game? Honestly, I just wanted to continue to build every game and just be there for my teammates and just the coaching staff that just prepare, you know, just for a great scouting report and just, you know, just continue to build off this game. How hard was it to recover from this last game in Poland to play today? It was pretty tough, you know, the way we lost, but you know, we had to move on to the next one. We couldn't dwell on it, but you know, now we have another chance, so it's a big opportunity next Wednesday. Thank you very much. Thank you. Janne Koskimies, tänään taas paljon pisteitä, niin, ja teillä vielä europeli siinä välissä, niin minkälainen ottelu se oli joukkueelle tänään? No, niin kuin sanoin tuossa ruudun haastattelussa, niin mun mielestä tässä oli kaikki sellaiset niin kuin katastrofin ainekset ihan lähtien sieltä, että meillä oli tosiaan paluulento myöhästy tosi paljon ja sitten tänään hajosi bussi ja sitten luultiin, että joku aprillipila ei mennä saada bussiakaan siihen millä on. Toki fanien kyydissä oltais kyllä päästy, että eikä silleen oltu paniikissa. Tiedettiin, että sieltä löytyy aina sitten kovan paikan tulleen vielä, että oltiin vasta tunti ennen peli alkuun tässä paikalla. Ja mutta siihen nähden, niin kuin sanoin pelaajille, että pelattiin riittävän hyvä peli, että pystyttiin voittamaan tänään. Että voitettiin levypallot todella selkeästi, mikä oli yksi asia, että meidän pitää pystyä käyttämään nyt sitten koko ylivoimaa tässä. Ja sitten taas ne kaksi asiaa, mitkä on tärkeitä, se pallon menetykset ja sitten se 1-1 puolustus, niin niissä me ei vieläkään onnistuttu, ei onnistuttu ensimmäisessä pelissäkään. Että taas 100 pistettä omiin, että pelattiin riittävän hyvä peli, mutta ei mitään, sanotaan, niin kuin ei mitään todellakaan meidän parasta peliä. Et pyritöhän asettaa kova haasteen, kun me halutaan kaikki 5 pelaajaa laittaa sinne hyökkäys levypalloon ja sitten he lähtee todella nopeasti välillä pitkillä syötöillä, että jos me ei olla ihan siinä mukana ja annetaan se yksi takaovi, niin sitten se näyttää tosi, tosi haavoittuvalta se meidän puolustus. Tänään mainitsin tuon levypallopelmin, tänään mielenkiintoisia lukimia, tosiaan 43-16 levypallot, sitten toisaalta teidän 2 pisteen heitot 36-45-80%, niin miltä se näytti sun mielestä teidän hyökkääminen sitten, kun tällainen prosenttimäärä, tämä on varmaan yksi korisliigan historian ennätyksiä. Niin, siis on nyt totta kai selvää, että vastustajalla ei ole siellä lähtökohtaisesti nelospaikallakaan hirveän iso kokoista pelaajaa, ja sitten kun heidän sentteri on siinä pois, ja pelaavat tuolla 5 ulkopelaajalla, niin meillä on siellä koko ylivoima, ja totta kai se pitää pystyä hyödyntämään ja kyllä pystyttiin sitten, kun saatiin palloa sinne, viimeisteltiin aika hyvin, että sitten tosiaan niitä muutamia pallomenetyksiä sinne myöskin niissä sisäänsyöttötilanteissa tuli ja sitten tuli niitä hyökkäjän virheitä, että yritettiin sitten vähän liikaa pelata meidän isot niissä tilanteissa käsillä, että se on sellainen asia, mitä meidän pitää kyllä pystyä vähän karsimaan pois. Isot pelit jatkuu tästä eteenpäin ja mikä on Karhun tulevan viikon ohjelma? No, huomenna otetaan palauttava päivä ja sitten valmistaudutaan kovasti 2 päivää siihen Anvil-peliin. Ja itseluottamus on edelleen korkean joukkueella, että me ollaan pystytty voittaa tuossa kotikentällä myös europelejä isolla erolla. Ja totta kai nyt vastustaja on erittäin kova, mutta sitten taas tiedetään, että meillä on myöskin 40 minuuttia aikaa kuroa se ero umpeen, että nyt pitää tehdä kaikki mahdollisimman hyvin, jotta me päästäisiin vielä sitten viimeiselle stepille FIBA Euroopan Cupissa. Kiitoksia päävalmentaja Koskimies ja lykkä til loppukauteen ja menestystä ja kaikkea hyvää. Kiitos paljon. Ja kiitos Karhubasketin
faneille, vierailussa Tampereelle. Oikein hyvää jatkoa teillekin kaikille. Ja sitten pyrin myös tänne päävalmentaja Miikka Sokanen ja pelaajista Ike Smith. So Ike, lots of scoring to lots of speed today. What's your comments and opinion of this game today? How you compare it to the last game? I think that was kind of our game plan, you know, to kind of push the tempo and get easy baskets. You know, Cardinal is a well-coached team, very smart team, and you know, it's kind of hard to play against their set defense. So our game plan was to, you know, try to get the ball out quick and get some easy baskets. So today, Trinity lost their rebounds by 16-43. So what was the biggest problem in rebounding in this game? Well, for one, we suffered a big loss with Jaquan Lawrence, you know, going out and being done for the season. But that's just kind of something we got to do as a collective, man. Everybody got to come in and rebound as a team. But, you know, like you said, you know, we lost pretty bad on the boards. But next game, we just got to get it together and, you know, go harder. So they're next Saturday again in Kauhajoki. So what should team have to do better? I think we just got the same game plan, man. Try to get some easy baskets. We don't want to play against their set defense. You know, that's going to be really hard for us. But, you know, we got to do better with the rebounding, like you said. But, you know, just trying to get easy baskets and rebound and just going out there and playing hard and giving it our all. Thank you, Ike. Niin, Miikka, toinen peli tänään 116, niin minkälainen vaikutelma sulla jäi tästä ottelusta? No, matsi oli paljon parempi kuin se ensimmäinen peli Kauhajoella. Että siinä me jäätiin pahasti jalkoihin ja tavallaan matsi taputeltiin ekalla neljänneksellä ja sitten me opeteltiin pelaa se loppupeli. Tänään me oltiin taistelussa mukana, me koko peli mun mielestä niin kuin pistettiin kaikkemme likoon. Ei me jätetty mitään varastoon, ei ollut, mulla on minkäänlaista valittamista sitä asenteesta ja sitä taistelutahdosta, mikä meillä oli. Itse me laitettiin peliin tosi hienosti. Karhu oli vaan tänään parempi. Koripallo on mielenkiintoinen tilastopeli, ja tämä vielä tämä, mikä mainittiin jo levipallot, niin todella kovalla prosentilla tänään molemmat joukkueet paino korea, ja sitten kuitenkin saitte Karhulle esimerkiksi 19 menetystä ja Pyrinnön vastaavasti vaan 7, niin mikä oli se Pyrinnön niin kuin game plan tähän otteluun, tietysti että Jaquan Lawrence ei pelaa tänään? Niin, no meidän game plan oli se, että meidän pitää olla aika aggressiivisia palloa kohtaan, koska jos me ollaan passiivisia, Karhu saa niin mennä pallon kanssa ihan mihin ne haluaa, niin ne menee sekä sisälle että heittää kolmosia. Mutta sitten toi levypallonumerot, niin me hävittiin levypallot isosti, mutta sitten niin sanottu second chance points, eli toisista yrityksistä pisteitä, niin Karhu voitti sen taistelun 13-8, että se oli 5 pinnan ero. Niin melkein sanoisin, että sen sijaan, että me mietitään, että kuinka me saadaan puolustuslevypalloja, niin meidän pitäisi saada vähän hyökkäyslevypalloja, että mekin saatte niitä kakkosyrityksiä enemmän. Että se levypallopeli ei se huolettaa mua vähemmän. Se, että Karhu sai 2 pisteen heitot niin kovalla prosentilla, ja varsinkin ne tilanteet, missä palloskriinistä se skriinaa ja pääsi tavallaan suoraan leijappiin rullaan nopeasti, niin ne tilanteet meidän pitää saada pois. Ja kuinka tyytyväinen sä oot siihen, miten sun mielestä joukkue onnistui tänään hyökkäyspäässä kentän levittämisessä, kun tiedätte, että tänään ei varsinaisesti ollenkaan sisäpelaajilla pelattu? No, eihän se aina nättiä ollut, mutta kavereilla oli kuitenkin ymmärrys siitä, mitä me ollaan tekemässä ja mitä me halutaan tehdä. Ja mä oon vähän sitä mieltä, että jos me aina tehdään 100 pinnaa Karhua vastaan, niin silloin se voittaminen on mahdollista. Ennemmin kuin lähdetään siitä, että voitetaan seuraava 130-120, niin jos pidettäisiin Karhu 2-numeroisilla, niin siinä olisi se startti. Haaste on kova, mutta kyllä me siihen uskotaan vielä. Me ei oltu niin kaukana kuitenkaan tänään. Kiitoksia paljon ja ensi lauantaina sitten Kauhajolla jatketaan. Kiitos. Pääsiäisenä jatketaan.